Me käännytään nyt sinne Longnessin päin. Okei. Mä luulen. Okei. Se menee tonne päin. Noi tulee Maariahaminasta. Sininenkin lähti liikkeelle. Mä noin tuolta kyllä pääse, pakko on mennä tosta. Ota niistä yhteiskuva. Onkohan nämä merikapteenit aina ihan hyvässä sovussa täällä? Ei sitä kuule tiedä, minkälaisia persoonia täällä. Niin, ja jos toisen ravintolapäällikkö ei tykkää toisen ravintolapäälliköstä. Baltic Princess. Kato, kyllä se on Tallink. Niin on. .com. Se on katamaraani. Se lähtee tosta sitä vissiin aika kovaa eteen. Eikö nuo molemmat on katamaraani? Miten ne menee peräkkäin? Ei ne katamaraaneja. Ei ne ole. Tuossa luki kat. Ei se katamaraani. Tuon näin niitä pikkulaivaa. Nää menee paljon kovempaa. Joo. Mikäs Silja tää? Mut miksi ne menee peräkkäin? Lähtee eri suuntaan. Ne menee varmaan Tukholma tuonne Hesaan tai toinen voi mennä suoraan tuonne Viiroon eri reitti. Saman aikaan on täällä katti tuskin lukee. Mutta ne nouse katamaraanissa, kyllä ne on ihan normaali plaaneeli. Niin se on kerta toi etukumpukin. Galaksi. Katsotaanpas nyt, onko mies oikeassa vai minä oikeassa. Toimiiko sulla jo Suomen netti? Ahvenanmaa saattaa toimiakin.